Hyvää päivää, katsojat, ja tänään me mennään Skidiparkkiin Walterin kanssa. Mennäänpäs. Täällä me ollaan Skidiparkissa. Mennäänpäs. Nyt mennään tähän laserijuttuun. Me ollaan tässä Hei, mitä sä teet? Noniin, tää on käsijuttu. Saanko kukaan tää käsijutun nyt? Hei, katsokaa meidän jalkojamme. Te pilasitte tän. Joo, Johannes ja Valtteri pilas sen, mutta nyt mennään minigolfaamaan. Let's go! Sinulta. Mä en pääse pois. Mitä sä edes yrität?
Wow, lisää leikkipaikkoja. Hoja. Oh. Wow, missä me ollaan? Ollaan taikamaailmassa. Me pitää päästä poikaan. Tosi pitkä reitti. Joo, mennään tuolta liukumeelta, jos me päästään sinne. Nämä on tätä reittiä. Tää on huono reitti. Reitti on selvä. Täytyy laskeutua tänne. Piu piu. Piu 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 piu. Tää on pelottava. Tää on pelottava. Tää on oikein. Pelottava. Mä vihdoin pääsin pois täältä. Tää video alkaa olen tässä ehkä, jos mä saisin nyt jotain syötävää tai, mutta mä kyllä kuvaan, jos mä syön jotain, mutta kuitenkin heippa.